Hei, mun nimi on Manu Haakeen ja asun tällä hetkellä täällä Orivedellä ja toimin täällä helluntaseurakunnan pastorina. Ennen kuin uskoon tulin, niin mun elämä ei ollut mitään ruusuilla tanssimista. Mun elämäni kuului kovat huumeet, väkivaltainen elämä, vankilat ja kaikki se kurjuus, mitä siihen vankilaan ja huumeiden käyttöön ja väkivaltaiseen elämään kuuluu. Oikeastaan mun elämä lähti väärille raiteille, kun mä menin ala-asteelta yläasteelle. Ja siellä sitten kaveriporukassa ruvettiin kokeilemaan mietoja huumeita. Ja siinä se yläaste aika oikeastaan menikin. Ja oikeastaan mun elämä lähti syvemmälle vesille, kun pääsin yläasteelta pois. Ei mua kiinnostanut enää siinä vaiheessa ammattikoulut tai mitä mä voisin elämäni rakentaa. Mä olin koukussa huumeisiin. Ja mä rupesin käyttää kovempia huumeita ja käyttäytyä entistä väkivaltaisemmin. Usein olin Kouvolassa, kun asuttiin Kouvolan lähellä Myllykoskelan siellä putkassa ja milloin missäkin paikoissa. Ja usein mut löydettiin aina semmoista tilanteissa, missä oli tappeluita ja kaikkea tämmöistä. Muistan erään kerran, kun olin 15-vuotias, joudun ensimmäisen kerran putkaan. Olin ollut semmoisessa joukkotappelussa ja sen seurauksena jouduin sitten putkaan ja mua pelotti hirveästi siellä. Ja joku oli jättänyt tuonne putkan pöydälle erään semmoisen pienen kirjasen, vain yksi ainoa elämä. Ja luin tuon kirjan ja siinä kerrottiin Jeesuksesta ja kerrottiin siitä, miten ihminen voi tulla uskoon. Nämä uskon asiat ei ollut mulle vieraita, koska mä oon itse uskovaisesta kodista ja mun äiti on ollut uskossa siitä lähtien, kun mä täytin 10 vuotta. Ja kun luin tuon kirjan ja tuon kirjan lopputeksteissä oli vertaus siitä, että jos ajatellaan, että ihminen elää vaikka 75-vuotiaaksi. Ja tuossa oli kuvitettuna sitten tämmöinen tiilikasa ja yksi tiili kuvasti sitten yhtä päivää ihmisen elämässä. Ja joka päivä otettiin yksi tiili pois tuosta kasasta. Ja eräänä päivänä tuossa tiilikasassa ei ollut jäljellä kuin yksi tiili. Ja oikeastaan silloin lopussa merkitsi vain se, että onko sinulla usko Jeesukseen. Ja niin minäkin rukoilin sitten tuolla putkassa, että auta mua Jeesus, että mä pääsen pois, että mä en ikinä tee enää mitään pahaa. Mutta kun tuli se päivä, kun olin 3 päivää ollut tuolla putkassa, pääsin pois sieltä, niin kyllä unohtui nuo rukoukset ja nuo lupaukset Jumalalle. Vauhti kiihtyi ja mentiin entistä lujempaa. Kun oli mennyt muutamia vuosia eteenpäin, joudun myös ensimmäisen kerran vankilaan. Ja siitä alkoi tavallaan semmoinen kierrekin, että tuli oltua välillä vankilassa ja tehtyä kaikkia pahoja asioita, käytettyä huumeita. Mutta eräänä päivänä ymmärsin, että tämä ei ole mun elämää, enkä mä jaksa tätä. Ja yritin monta kertaa muuttaa elämääni. Yritin päästä huumeista eroon ja niistä kaikista asioista, mitä touhuilin. Mutta olin niin kiinni, olin niin koukussa niihin, etten omin voimin päässyt niistä eroon. Sitten vuonna 2002 mä jouduin semmoiseen tilanteeseen, missä mä menisin kuolla. Ja sen seurauksena rupesin miettimään iäisyysasioita, että missä mä olisin, jos mä olisin kuollut. Ja kesti noin 2 vuotta, kun menin sitten Kouvolassa helluntaseurakuntaan ja siellä sain tulla uskoon ja sain kokea sen, mitä Jeesus voi tehdä. Ja mä muistan, kun seuraavana päivänä sitten menin tämmöiseen hengelliseen tilaisuuteen uudestaan, kun olin uskoon tullut. Ja siellä Jumala rupesi puhumaan minulle ja ymmärsin, että Jumala haluaa 100% omistaa minut, koska hän rakastaa mua niin paljon. Ja mun täytyy luopua siitä entisestä elämästä, niin kuin itsekin halusin sitä. Ja mä muistan, mun kotona oli semmonen kohon jääkiekkokassi täynnä aseita ja huumeita. Ja mä ymmärsin, että mun täytyy luopua niistä, mun täytyy luopua siitä vanhasta elämästä. Niin me lähdettiin kotiin mun 2 kaverin kanssa ja mentiin erään joen sillalle. Ja mä ajattelin, että mä heitän tuon kassin tuonne jokeen. Ja niin teinkin, heitin tuon kassin ja kaikki tavarat, mitä siellä sisällä oli. Jeesuksen nimessä heitin tuonne jokeen. Ja siinä hetkessä mä ymmärsin, että Jumalan poika Jeesus haluaa vapauttaa minut. Tiedättekö, että sen päivän jälkeen mun ei ole tarvinnut käyttää huumeita, käyttäytyä väkivaltaisesti. Muistan, kun vielä mulla oli tupakka-aski taskussa ja mä ajattelin, että ei mun tarvi enää edes polttaa tupakkaa. Ja niin mä otin tuon tupakka-askin ja heitin senkin tuonne jokeen, eikä sen päivän jälkeen ole tarvinnut tupakkaa polttaa. Jeesus muutti mun elämän.
Johanneksen evankeliumin 8. luvussa jakeessa 36 sanotaan, kenet poika tekee vapaaksi, niin hän on todellakin vapaa. Ja tässä kun puhutaan pojasta, tuo poika on Jeesus. Ja hän on vapauttanut minut näistä huumeista, väkivaltaista elämästä, kokonaan siitä menneestä elämästä. Ja tänään saan elää onnellista elämää hänen kanssaan. Ja elämäni on oikeastaan paljon paremmin kuin ikinä. Tämä elämä, mitä mä tänään elän, niin tämä on täyttä elämää. Tän elämän voi antaa vain Jeesus. Tervetuloa 31.1.–1.2. Alajärven helluntai-seurakuntaan kuuntelemaan, mitä mulla on asiaa teille. Mä haluan nähdä juuri sinut siellä, koska mä uskon, että Jeesus haluaa muuttaa sun elämää. Hän haluaa antaa sulle aivan uuden elämän. Hän on voimallinen sen tekemään. Nähdään siellä, moi!